Niin moi YouTube. Täällä on XX Poikanen, XX. Niin mä ajattelin tehdä jonkunlaisen video, koska on niin tylsää. Mä oon siskon luona syntymäpäivillä. Mä oon täällä yötä viikon. Paitsi nyt tämän teen. Mitään kun pyöräilen vanhalla paskalla, ponipyörällä. Niin paskalla. Joudun ajaa pikkasen kyyrysä, kun tää on ihan alhaalla tämä satula. Niin nyt mä ajelen täällä jonkun matkan Himangalla pippaloissa. Niin mä vetelen täällä jonkunlaisella pyörällä. Niin että ajattelen vetää vaan jollakin pyörällä täällä. Niin mä en oo tehnyt pikkasen aikaa videoita. On ollut niin tylsää tehdä. Niin no viittinyt tehdä videoita. Niin mä teen jossakin vaiheessa lisää videoita. Koska me jollakin päivällä lähdetään tonne pois täältä. Niin tullaan takas kotiin. Tulee jossakin vaiheessa videoita. Ehkä Rapsilla tai Robloxin sellaisella kameralla. Voi kautoja. Ei tuu, no ei tarvitse. No niin, nyt mä vetelen täällä paskalla tielle. Niin, ei oo tullut pitkään aikaa videoita jostakin uudesta pelistä. Aion joskus hankkia jonkun uuden pelin. Paitsi yksi juttu on vaan vielä. Tämä pyörä on liian hidas, paska. Niin mä teen nyt videota. Pientä paskaa videota. Nyt mä vetelen täällä pyörällä. Niin ei oo tullut pelivideoita pikkasen aikaa. No mä tuun nyt perille pippaloihin. Autoja vaikka kuinka paljon. No mä tästä lopettelen. Bye bye YouTube.